Oikein, Emily Sparks. Rukouksesi eivät menneet hukkaan. Rakkautesi ei ollut kokonaan turhaa. Kaikessa, mitä olin elämässä, olen velkaa uskollesi ja rakkaudellesi, joka aina näki minussa vain hyvää. Rakas Emily Sparks, salli minun kertoa sinulle kaikki. Jätän vain pois isäni ja äitini elämän vaikutuksen. Muotiompelijattaren tytär johti minut vaikeuksiin, ja niin lähdin maailmalle. Koin siellä kaikki mahdolliset vaarat, naiset, viinin ja elämän hurman. Eräänä yönä, huoneessa Rue de Rivolin varrella, nauttiessani viiniä pikisilmäisen kokotin seurassa, silmäni täyttyivät kyynelistä. Hän uskoi ne rakkauden kyyneliksi ja hymyi, kuvitellen valloittaneensa minut. Mutta sieluni oli 3000 mailin päässä, ajassa, jolloin olit opettajani Spoon Riverissa. Ja juuri siksi, et voinut enää osoittaa minulle rakkauttasi, etkä voinut rukoilla puolestani, etkä kirjoittaa minulle kirjeitäsi. Puhuit minulle ikuisessa äänettömyydessäsi. Ja pikisilmäinen kokootti omisti itselleen kyyneleen, samaten kuin suudelmat, jolla petollisesti peitin hänen suunsa. Jollain tavalla silmäni avautuivat sinä hetkenä. Rakas Emily Sparks.